Muistatko taukoamattoman naurun kuuluisassa suihkukohtauksessa tai röyhkeän kostosuunnitelman Porkysissä vuonna 1981 ensi-iltansa saanut? Porkys oli paljon enemmän kuin vain ronski teinikomedia. Tämä elokuva oli todellinen kulttuuri-ilmiö, joka määritteli kokonaisen 80-luvun teini-ikäisten sukupolven. Se myös käynnisti nuorten näyttelijöiden urat, joiden todellinen elämä oli usein paljon monimutkaisempaa kuin heidän valkokankaalla tekemänsä temput. Ohikiitävästä kuuluisuudesta syvällisiin henkilökohtaisiin tragedioihin, näiden näyttelijöiden elämät ovat täynnä yksityiskohtia, jotka ansaitsevat tutkia syvällisemmin kuin vain vitsien kautta. Mitä heille sitten tapahtui, ketkä lähtivät sarjasta? Tutustutaanpa ihmisiin tämän kaikkien aikojen ainutlaatuisimman high school-komedian takana. Tommy Turneria näyttelevä Wyatt Knight syntyi 27. tammikuuta 1955 New Yorkissa. Vain 25-vuotias Wyatt Knight loisti Tommy Turnerin roolissa elokuvassa Porky's 1950-luvun Floridan kapinallisen teini-ikäisten jengin loistava johtaja oli rohkea, älykäs ja aina etsi vaikeuksia, olipa kyse sitten tyttöjen pukuhuoneessa hengailusta tai kostoa suunnittelemisesta ränsistyneessä yökerhossa, josta elokuva on saanut nimensä. Tämä rooli ei ainoastaan tehnyt Wyattista nuoruuden kapinan ikonia, vaan myös mahdollisti Porkylle uskomattomat $100 miljoonaa lipputulot, vaikuttava summa siihen aikaan. Knight uusi roolin elokuvissa Porky's Two Children the Day After Tomorrow 1983 ja Porky's Revenge 1985. Mutta sarjan jälkeen hänen uransa pysähtyi. Hän näytteli vain pieniä rooleja sarjoissa, kuten Family Ties ja Murder. Hän kirjoitti, Hollywood ei koskaan antanut hänelle toista mahdollisuutta. Kepposistaan tunnettu Wyatt tuntee olevansa loukussa roolissa, josta hän ei pääse pakoon. Tämän julkisivun takana piilee elämä, joka on paljon vaikeampi kuin useimmat ihmiset kuvittelevat hänen vaimonsa. Harriet Bernholtz on hänen horjumaton tuki ja tukenaan niin helteissä kuin helteissäkin. He kasvattivat yhdessä 2 lasta, mutta Wyatt kärsi paitsi pysähtyneen uran aiheuttamasta henkisestä rasituksesta myös syöpähoitojen fyysisestä kivusta. Hän kesti kaiken hiljaa, kunnes taakka kävi sietämättömäksi. Vuonna 2011 Wyatt Knight teki itsemurhan 56-vuotiaana. Hänen kuolemansa, joka järkytti hänen fanejaan, oli tuskallinen muistutus siitä hiljaisesta kärsimyksestä, jota monet näyttelijät kokevat maineensa hiipuessa. Hänen vaimonsa puhui myöhemmin avoimesti hymyn takana olevasta miehestä, isästä, aviomiehestä, unelmoijasta miehestä, joka ei koskaan todella päässyt pakoon oman menestyksensä varjoon. Monille Wyattin tarina on enemmän kuin tragedia. Se on varoittava kertomus kuuluisuuden, hinnasta ja sydäntä särkevästä yksinäisyydestä, joka voi liittyä jopa ihanimpiin hetkiin. Kim Cattrall näyttelee Lynn Lassie Honeywellia. Kim Cattrall syntyi 21. elokuuta 1956 Liverpoolissa, Englannissa. Hänestä tuli yhdessä yössä tähti mestarillisen roolisuorituksensa ansiosta, kauniina ja viettelevänä voimistelijana, Lynn Lassie Honeywellina, jonka vaistonvaraisesta huudosta kuntosalilla tuli yksi 1980-luvun elokuvan ikonisimmista hetkistä. Hän oli 25-vuotias, kuvaillessaan Porkysia, ja tuo yksittäinen kohtaus teki hänestä kulttuuri-ilmiön, mutta Kim oli enemmän kuin vain kauniit kasvot, ja hän todisti sen vuosien varrella. Roolinsa jälkeen sarjassa Porky's hän loi yhden televisiohistorian ikonisimmista hahmoista, Samantha Jonesin tilannekomediaan Sinkkuelämää 1998-2004. Vahva, itsevarma ja äärimmäisen itsenäinen. Samantha Kim sai kriitikoilta ylistystä Emmy-ehdokkuuksia, ja hänestä tuli moderni seksisymboli. Elokuvat kuten Mannequin 1987 ja Big Trouble in Little China 1986 vahvistivat hänen suosiotaan entisestään, mutta loiston ja glamourin takana piili pitkä kamppailu Hollywood-elämäntavan kahleista irti pääsemiseksi, jossa imago on valttia. Kim meni naimisiin 3 kertaa Larry Davisin, Andre J. Lysonin ja Mark Levinsonin kanssa.
Mutta jokainen avioliitto päättyi pettymykseen hänen paljon julkisuutta saanut avioeronsa Levinsonista vuonna 2004 avasi uudelleen henkisiä haavoja, joista Kim ei koskaan täysin toipunut. Hän pysyi lapsettomana ja puhui avoimesti kuuluisuuteen liittyvistä menetyksen ja yksinäisyyden tunteista. Sinkkuelämää sarjan kuvausten stressi, erityisesti julkinen riita Sarah Jessica Parkerin kanssa, pahensi hänen mielenterveysongelmiaan. Kim on 69-vuotias vuonna 2025 loistava, vahva ja ihailtava nainen. Hän asuu itsenäisesti, valitsee edelleen roolinsa huolellisesti ja puolustaa aktiivisesti vanhempia naisia Hollywoodissa menestyksestään. Huolimatta hänen haastatteluissaan voi edelleen havaita ripauksen nostalgiaa, häivähdyskatumusta menetetyistä rakkauksista ja unelmista, jotka hän aikoinaan kuvitteli toisin. Dan Monaghan Edward Pee Wee Morrisina. Dan Monaghan syntynyt 20. heinäkuuta 1955 Ohiossa oli 26-vuotias näytellessään Edward Pee Wee Morrisia hahmoa, joka oli niin pakkomielteisesti kiinnostunut ensimmäisestä seksuaalisesta kokemuksestaan, että hänestä tuli elokuvan rivo-huumorin kohde. Pieni, mutta määrätietoinen ja lähes äärimmäisen suorapuheinen Pee Wee nousi sekä ryhmän naurunalaiseksi että emotionaaliseksi ankkuriksi temppujensa ansiosta. Seksivedonlyönneistä vitseihin hänen pituudestaan. Dan uusi roolin 2 jatko-osassa ja pysyi ikuisesti yhdistettynä Pee Ween, rooli, joka takasi hänelle näkyvän paikan populaarikulttuurissa, mutta paradoksaalisesti rajoitti hänen luovuuttaan. Vaikka Dan näytteli päärooleissa elokuvissa kuten From the Hip 1987, The Love Boat ja MacGyver, hänen elokuvatuotantonsa alkoi hiipua, kuten monet muutkin menestyneet näyttelijät, jotka olivat tähdittäneet valtavirran elokuvia. Hänestä tuli yhä marginalisoituneempi ja tyypillisempi näyttelijä perinteisissä rooleissa usein. Esittäen ystävällistä ulkopuolista elokuvateollisuuden kehittyessä Dan jäi jälkeen. Lopulta hänen oli löydettävä toinen työ elättääkseen itsensä epäsuorasti myöntäen alan karun todellisuuden. Hän puhui harvoin avoimesti kamppailuistaan, mutta hän oli rehellinen kohtaamisistaan, fanien kanssa ja muistoistaan Porkysta. Ala oli muuttunut, mutta hän ei ollut. Dan Monaghan, nyt 70, elää vaatimatonta elämää kaukana valokeilasta. Hän pysyy ystävällisenä ja kohteliaana tapahtumissa. Poseeraa valokuvissa ja jakaa anekdootteja fanien kanssa. Mutta hänen silmissään näkyy ripaus surua, ilme, joka paljastaa hänen nuoruutensa ja halunsa kuuluisuuteen, tunne siitä, että hän on risteyksessä ja vaikutelma siitä, että hän menettää ajantajunsa puhelimen soidessa. Chuck Mitchell, Porky Wallacen roolissa Connecticutissa 28. marraskuuta 1927 emään syntynyt Chuck Mitchell loi yhden 1980-luvun elokuvan vastenmielisimmistä ja kiehtovimmista roistoista Porky Wallacen elokuvan nimeä kantavan pahamaineisen yökerhon ovelan ja korruptoituneen omistajan. 54-vuotiaana Mitchell herätti Porky Pigin hahmon eloon ja ilmensi häntä käsittämättömällä mauttomuudella, joka teki hänestä sekä unohtumattoman että inhottavan. Porky Pigin jälkeen Chuck sai sivurooleja elokuvissa Better Off Dead 1985 ja American Pop 1981 sekä pienen roolin elokuvassa Fright Night 1985 kiistattomasta lahjakkuudestaan. Huolimatta hän pysyi tyypillisenä kovana jätkänä, hämäräperäisenä baarimestarina ja koomikkona. Työn paineet ja heikkenevä terveys lopettivat lopulta hänen uransa. Chuck Mitchell kuoli keuhkosyöpään vuonna 2039 1994-vuotiaana. Monet eivät ehkä muista hänen nimeään, mutta he muistavat Porky Pigin armottoman roiston, joka tekee mahdottomaksi olla iloitsematta, kun sankarit viimein saavat kostonsa. Tämä perintö ei perustunut glamoriin, vaan unohtumattomien hahmojen luomiseen. Cyril O'Reilly, Tim Cavanaghina, Los Angelesissa 8. kesäkuuta. 1958 syntynyt Cyril O'Reilly toi Porkysin elokuvaan odottamattoman emotionaalisen syvyyden Tim Cavanaghin roolissa. Nancy Parsons, Beulah Ball-Brickerina. Nancy Parsons syntyi St. Paulissa, Minnesotassa 17. tammikuuta 1942. Hänet tunnetaan parhaiten roolistaan Beulah Ball-Brickerina. Autoritaarisena ja tiukkana liikunnanopettajana
joka on yksi hauskimmista ja omaperäisimmistä hahmoista Put the Pig-elokuvissa. Nopeasta taka-ajosta aina hänen pahamaineiseen pakkomielteeseensä tunnistaa tietty ruumiin osa. Nancyn suoritus oli sekä hauska että syvästi liikuttava, toisin kuin monet miespuoliset vastanäyttelijänsä. Nancy oli jo kokenut näyttelijä liittyessään näyttelijäkaartiin. 39-vuotiaana hän palasi jatko-osissa ja esiintyi myöhemmin elokuvissa Teräsmagnoliat 1989 ja Leppäkerttu 1992, mutta hän sai harvoin päärooleja. Hollywood rajoitti hänet usein vaativiin ja vakaviin sivurooleihin, joissa hänen koomisen ja dramaattisen lahjakkuutensa jäivät tuskin tunnustetuiksi. Nancy kohtasi myös merkittäviä vaikeuksia kulissien takana. Hän kärsi vuosia diabeteksesta, joka lopulta rajoitti hänen kykyään työskennellä säännöllisesti. Hän meni naimisiin taidemaailman ulkopuolella olleen miehen kanssa ja sai tyttären, joka myöhemmin puhui usein äitinsä sinnikkyydestä ja hiljaisesta vahvuudesta. Hänen tyttärensä kertoi kerran, että hänen äitinsä oli omistanut koko elämänsä teatterille jopa silloin, kun maailma kohteli häntä kaltoin. Nancy Parsons kuoli vuonna 2001 58-vuotiaana sydämen vajaatoimintaan ja diabeteksen komplikaatioihin. Hänen kuolemansa suretti lukemattomia faneja, jotka ihailivat Balbrickeria, paitsi hänen omituisten seikkailujensa myös aggressiivisen naamionsa taakse kätkeytyneen inhimillisen haavoittuvuuden vuoksi. Skandaalimaisesta vessatapauksesta hulvattomiin yhteenottoihin omalaatuisen professori Balbrickerin kanssa Gaines esittää Bracketia huomattavan kypsästi, mikä tekee hänestä yhden harvoista järjen äänistä tässä kaoottisessa kasvutarinassa. Hänen vivahteikas roolisuorituksensa tarjoaa virkistävän tasapainon ja nostaa jopa kaoottisimpien kohtausten uudelle tasolle. Vaikka hänen roolinsa Porkisissa oli vain lyhyt jakso hänen urallaan, Boyd Gainesista tuli yksi Broadwayn arvostetuimmista näyttelijöistä. Hän voitti 4 Tony-palkintoa rooleistaan: Heidi Chronicles 1989, She Loves Me 1994, Contact 2000 ja Gypsy 2008. Jokainen palkinto todistaa hänen poikkeuksellisesta näyttelijän kyvystään ja kiistattomasta lavaesiintymisestään. Hänen elokuva- ja televisioroolinsa erityisesti elokuvissa The Sure Thing 1985 ja Heartbreak Ridge 1986 paljastivat hänen potentiaalinsa, mutta Hollywood ei koskaan täysin tunnustanut sitä. Usein päärooleista hylättyinä hänet pakotettiin työskentelemään teatterissa ympäristössä, joka ei yleensä arvostanut klassista näyttelijän koulutusta. Boyd meni naimisiin näyttelijä Kathleen McNennin kanssa, ja yhdessä he kasvattivat tyttären, kun taas Boyd pyrki vaativaan näyttelijänuraan. Vaikka perhesiteet pysyivät vahvoina, Boyd myönsi haastatteluissa, että pitkät poissaolot harjoitusten ja kiertueiden vuoksi joskus rasittivat heidän välistään. Nyt 72-vuotias Boyd esiintyy edelleen satunnaisesti ja nauttii erinomaisesta maineesta. Teatterimaailmassa hän elää rauhallista elämää tekstiviestien ja muistojen ympäröimänä ja vaalii edelleen hymyilevää nallekarhuaan Porkia. Hänen varhaiset menestyksensä johtivat pitkään rikkaaseen ja antoisaan uraan, joka ei perustunut loistoon vaan sisältöön. Eric Christmas herra Carterina Lontoossa, Englannissa. 19. maaliskuuta 1916 syntynyt Eric Christmas loi yhden säästöpossusarjan hellyttävimmistä ja naiiveimmista hahmoista, molemmilla käsillä toimivan managerin herra Carterin. Roger Wilson näytteli Mickey Jarvisin roolia. Roger Wilson syntyi 8. lokakuuta 1956 New Orleansissa, Louisianassa. Vain 24-vuotiaana hän teki merkittävän suorituksen Mickey Jarvisina sarjassa. Porky's Mickey oli ylimielinen, äärimmäisen uskollinen ja aina valmis aloittamaan tappelun erityisesti ärtyisän Porky Wallacen ja hänen baarinsa kanssa. Vaikka hahmo ei ollut erityisen koominen, Rogerin roolisuoritus toi ainutlaatuisen silauksen ympäröivään absurdiin kaaukseen, ja konfrontaatiokohtaukset antoivat tarinalle emotionaalista syvyyttä. Uusittuaan roolinsa elokuvassa Porky's The Two Roger esiintyi elokuvissa kuten Thunder Alley 1985 ja Second Time Lucky 1984. Hänen uransa ei kuitenkaan saavuttanut odotettua menestystä. Hollywood, kuten usein, kääntyi muiden kykyjen puoleen.
Turhautuneena menetettyihin tilaisuuksiin ja showbisneksen kovaan kilpailuun, Roger kääntyi käsikirjoittamisen ja musiikin pariin. Hänen lahjakkuutensa oli kiistaton, mutta hän kamppaili löytääkseen paikkansa alalla, joka vaati jatkuvaa innovaatiota. Myös hänen elämäänsä elokuvan ulkopuolella leimasivat ylä- ja alamäet. Hän oli aikoinaan kihloissa malli Christy Turlingtonin kanssa, näennäisen idyllinen suhde, joka päättyi hiljaisesti ja jätti henkisiä arpia. Vuonna 1988 hän aiheutti julkisen skandaalin törmätessään Jean-Claude Van Dammen newyorkilaisessa baarissa. Tämä lyhyt, mutta väkivaltainen sanaharkka johti hänet oikeudellisiin vaikeuksiin ja oli vakava isku hänen uralleen. Vaikka tapaus on suurelta osin unohtunut, se tahrasi pysyvästi hänen julkisuuskuvaansa. Vuonna 2025 Roger on 69-vuotias ja elää rauhallisempaa elämää poissa valokeilasta. Hän jatkaa kirjoittamista ja työskentelyä, mutta hänen menneisyytensä haavat sekä henkilökohtaiset että ammatilliset eivät koskaan täysin parane. Hänen tarinansa on kiehtova ja muistuttaa meitä siitä, että lupaavat nuoret kyvyt eivät aina saa toista mahdollisuutta. Hänen karhean ulkokuorensa takana piilee nuori mies, joka kamppailee rasistisen ja autoritaarisen isänsä sekä yhteiskunnan paineiden alla. Cyrilin suoritus antoi elokuvalle poikkeuksellisen emotionaalisen syvyyden ja toi hänelle hiljaista tunnustusta useissa komedioissa. Hän uusi roolin. Elokuvassa Porky Pig liittyi Navy SEAL-joukkoihin vuonna 1990 ja esiintyi elokuvissa Matlock Hunter ja Airplane 1980-luvulla. Lahjakkuudestaan ja monipuolisuudestaan huolimatta Cyrilistä ei koskaan tullut tähteä. Hän sai usein rooleja sotilaana tai kovana. Jätkänä ei koskaan johtavia miehiä, aina vakiintuneita sivurooleja. Roolien lisääntyvä puute johti Cyrilin kasvaviin taloudellisiin vaikeuksiin. Myöhemmin hän myönsi, että elokuva-alalla vallinnut mediahuomion ja hiljaisuuden armoton kierre oli vaikuttanut vakavasti hänen mielenterveyteensä. Tapaamisissa fanien kanssa, jotka kokoontuivat kiittämään häntä odottamattomasta syvyydestä, jonka hän oli tuonut heidän nuoruuteensa, hän pysyi kuitenkin aina kohteliaana ja sydämellisenä. Vuonna 2025 Cyril on 67-vuotias ja elää rauhallista elämää työskennellen toisinaan omien projektiensa parissa. Hän ei ehkä saavuttanut sitä mainetta, jota jotkut hänelle ennustivat, mutta hän antoi meille yhden Porkin historian myötätuntoisimmista sydämistä. Boyd Gaines valmentaja Roy Brackettina. Boyd Gaines syntyi 11. toukokuuta 1953 Atlantassa, Georgiassa. Tuolloin 28-vuotias Gaines antoi valmentaja Roy Brackettille Porky-sarjassa hiljaisen vahvuuden ja horjumattoman päättäväisyyden. Lukion liikunnanopettajana Brackett kohtasi usein teiniän kaaoksen. 65-vuotiaana Eric Carter ilmensi miestä, joka oli täysin koulun kaaoksen vallassa, mukaan lukien hänen pahamaineiset pukuhuonetemppunsa ja opettajien kuten Ems Balbrickerin omituiset valitukset. Hänen ilmeensä aina yllätyksen, hämmennyksen tai ripauksen, pelkoa sävyttämät, tekivät Carterista koomisen avuttomuuden ikonin, joka kiehtoi yleisöä vaivattomasti. Kokenut näyttelijä, jolla on yli 100 elokuvaa ja televisioroolia, toi vankkaa teknistä hallintaa jokaiseen hahmoonsa. Philadelphia-kokeilu 1984 ja Setä Charlien pelaaminen. 1990 elokuvien välillä hän osoitti huomattavaa kykyä yhdistää vakavuus, hellyys ja sarkastista huumoria. Tästä lahjakkuudesta huolimatta hän sai harvoin päärooleja 1900-luvun puolivälissä Hollywoodissa. Työskennelleenä maahanmuuttajanäyttelijänä Eric kohtasi hienovaraisia, mutta hyvin todellisia esteitä roolien saamisessa ja syvälle juurtuneiden kulttuuristen stereotypioiden kyseenalaistamisessa. Siitä huolimatta hän sinnitteli ja rakensi uraansa sinnikkyydellä ja moitteettomalla luonteella. Hän meni naimisiin Donald Carmichaelin kanssa ja heillä oli tytär. Heidän pitkä avioliittonsa kesti monia koettelemuksia mukaan, lukien Ericin myöhemmin kohtaamat terveysongelmat. Hän menehtyi rauhallisesti vuonna 2084-vuotiaana.
Hän ei koskaan näytellyt yhdessäkään suuressa menestyselokuvassa, mutta niille, jotka tunsivat ja arvostivat hänen näyttelijän lahjakkuuttaan, Eric Christmas oli mestari luomaan ikimuistoisia pieniä rooleja. Mark Harrier, alias Billy McCarty. Mark Harrier syntyi 6. lokakuuta 1954 Santa Barbarassa, Kaliforniassa, ja oli 26-vuotias näytellessään Pee-ween uskollista ja loistavaa parasta ystävää Billy McCartyä. Tässä rohkeista toimintakohtauksistaan tunnetussa elokuvassa Billy tarjosi rauhallisemman ja realistisemman suorituksen. Hän on sellainen tyyppi, jonka seuraa haluaa olla jopa vaikeina aikoina. Mark uusi roolinsa elokuvissa Piglet's Revenge 2 ja jatko-osissa, mutta monien muiden näyttelijöiden tavoin hän oli tyypillinen huolimatta rooleistaan elokuvissa Ordinary Men 1987 ja Tank 1984. Elokuvateollisuus ei koskaan antanut hänen saavuttaa täyttä potentiaaliaan. Pettyneenä hän kääntyi näyttelemisen pariin ja kokeili jopa ohjaamista ja tuottamista. Hollywood kuitenkin harvoin levittää punaista mattoa entisille sivunäyttelijöille, ja monet hänen projekteistaan kamppailivat löytääkseen yleisön. Mark puhui avoimesti ulkopuolisuuden tunteistaan tapaamisissa fanien kanssa, aivan kuin ovi olisi hiljaa ja selittämättömästi sulkeutunut hänen edessään. Kaikista pettymyksistä huolimatta hän ei koskaan menettänyt intohimoaan tarinankerronnan taiteeseen. Nykyään 71-vuotiaana Mark elää vaatimatonta elämää ja työskentelee pääasiassa teatterissa, alalla jossa hän löytää uudelleen syyt, miksi hän rakasti näyttelemistä niin paljon.